Hello, tervetuloa katsomaan uutta videota ja tänään me shoppaillaan, eli Shopping Spree, ja tänään me käytetään 2261 coinsia. Ja mä tulin tänne halveen paikkaan, koska täällä on nähtäväiset, jotka mä haluan ostaa, ja oikeesti nää on niin söpöjä, että oli pakko kysyä äitiltä rahaa. Okei, ostetaan ensin tää luurankoheppa. Tää on oikeesti niin söpö, tää normimuoto on niin ihanaa. Tästä tuli tamma ja ikuinen, koska pistän aina niinku takahevosille tän ikuisen. Ja sitten tän nimeksi tuli Scared Sky. Se on aika hyvä nimi, koska mä oon huono keksimään nimiä. Ostetaan tää. Se on niin söpö. Lähetetään talliin. Sitten ostetaan tämä ihanuus täältä. Tää on niin ihana oikeesti. Okei, tästä tuli kans tamma, koska tää on vähän niinku enemmän tämmöstä tamma-vibaa kans. Ja sitten tietenkin ikuinen. Ja sitten tästä tuli Royal Goblin. Ja joo. Sitten ostetaan tää. Osta se. Niin, hyvä. Eli mä nyt siis äänitän tälleen, koska noi äänet tossa oli vähän tyhmä. Mutta nyt ostetaan tämä ja tää on siis tää kans antaa tämä vipaa, mutta mun on pakko vaihtaa tää, koska mä haluan, että kaikki hevoset, jotka mä ostan, on tämä. Niin tästä tuli ruune ja ikuinen. Sitten mä keksin tällä niin hyvän nimen, eli Blue Life, eli sininen elämä. Anteeksi. Sitten astetaan tää, lähetetään talliin, ja mä oon vähän kipeä, jos tälleen niin kun kuulee. Ja sitten mulla on 484 Star Coinsia. Ja ostetaan täältä yksi semmonen lemmikki, jonka mä haluan. Se on toi. Jep. Tämä haluan ostaa, koska se on shop. Sitten mä tulin tänne katsoa, jos täällä on vaatteita, mutta sitten mä näinkin, että täällä on postilaatikossa oli näitä vaatteita, jotka tuli joku tuon setin mukana, tai sitten on 2000, niin joo. Ja sitten mä tulin tänne ostaa vaatteita, mä haluan nää keimiat, koska nää on hienot. Sitten mä ostan nää, koska siniset. Sitten mä tulin globaalin katsoa, jos täällä on jotain, mutta en mä kyllä oikeastaan löytänyt mitään. Sitten mä tulin tähän ostaa vielä sellaisen lehmänaamarin, koska why not? Ja sen jälkeen mulle jäi 178 starcoinsia. Sitten mennään talliin näyttää, mitä tuli ostettua. Okei, ensimmäisenä täällä on tää Scared Sky, eli tää luurankoheppa. Tää on niin söpö, koska en mä tiedä. Tää on mun ensimmäinen tää rotunen heppa, koska mulla ei oo vielä tällaista rotua vielä. Ja. Sitten meillä on tässä tää. Tässä on tää. Ja joo, tää on niin söpö oikeesti, mä rakastan tätä. Mutta joo, ja tän nimi on Royal. Mä en kerran lukea sitä. Ja sitten tässä on tää Blue Life. Tää on kans niin söpö oikeesti. Ja tässä on näin, että me ostettiin. Eli tommonen lehmänaamari juttu. Ja sitten tollaiset suitset ja tällaiset kengät. Sori, tässä on vähän pukas tää, koska mä tiedän, tää vaan pukas. Ja sitten, joo. Mutta tällaisia nyt ostettiin. Ja oikeesti kiitos äitillä ja tälleen. Mutta kiitos kun katsoit, nähdään seuraavassa videossa.